DigiExpo ja GameExpo 2016. Taskupuhelu kävi tsekkaas, eli katsastamassa tapahtuman tai tapahtumat. Mitäs sieltä jäi käteen, Rami? Mulle jäi ehkä niinku elävämpänä Microsoftin HoloLensin käyttö. Totta. Se, että mä olin kuvitellut, että HoloLensilla, kun siitä sanottu, että tosi kapea se näkymä, niin mä olin jotenkin kuvitellut niin, että se näkymä olisi se koko näkymä. Mutta sieltähän näkee siis enemmän, laajemmin näkee silmillä niin näkee ulos maailmaa, mutta sitten taas se kenttä, missä on tavaraa, niin se on ollut. Se on niin mulle. Siis tämähän kaipaisi, tää näyttökuva on niinku, mun silmän edessä on niinku tän kokoinen. Mä näen tämmösen. Kaikki niinku tästä tonne päin ja tästä tonne päin on niinku tätä maailmaa, mutta siinä niinku tässä pienessä ton kokoisessa alueessa näkyy toi virtuaalimaailma tuossa ympärillä. Mut sekin on niinku niin vaikuttava, että mun tekee mieli kääntyä se, niinku mä en haluais kävellä sen läpi. Miltä vaikutti? Se on ihan hauska siis. Siinä on todella skifi. Vaikka se on niin pieni se alue, missä se näkyy, niin silti kun mä kävelen sen lähellä tai sen ympäri, niin mun ei tee mieli kävellä sen objektin läpi. Musta tuntuu, että siinä on se. Ja sit siinä on vielä se, että kun tottuu siihen, että se on kapea se näkökenttä, niin sit sä niinku unohdat sen, että se ei enää häiritse niin paljon, että sit sä niinku liikutat päätä eri tavalla kuin normaalisti. Haluatko sä koittaa? Joo. Sä pääsit kokeilemaan PlayStation VR. Kahdesti joo. No. 2 eri demoa, London Heist ja sitten oli Batman. Mikähän Batman-peli se ikinä olikaan? Arkham VR muistaakseni. Arkham VR, niin. Se London Heistissa oli tämmönen tehtävä, missä mä olin pakettiauton apukuskin eli shotgunin paikalla ja mä olin kuljettaja. Tämä oli tehty siis pankkiryöstö ja mä olin tämmöisessä pakoautossa ampujan paikalla. Meitä jahtas moottoripyörät ja autot. Itse asiassa se oli pankkiryöstö, mutta sitten meitä jahtas kuitenkin semmoiset niinku mustat moottoripyörät ja autot. Eli se ei ollut yhtään vilkkuvaa valoa. Anyway, mulla oli sellainen pienois konepistooli, jolla lasertähteen sit sai ampua niinku autoja ja moottoripyöriä. Se oli ihan semmoinen todella upottava kokemus. Entäs Batman? Niin sit tässä vielä tästä, sit kun tää demo loppui ja Sonyn setä laittoi käden mun olkapäälle, että nyt olisi aika lopettaa, niin mun kädessä oli ollut se ase koko sen pelin ajan. Niin mun teki mieli laskea se kädestäni irti. Se oli siinä. Se ohjaajan kapula. Kyllä. Jesus. No, mitkäs fiilikset? Tää on aika hullu. Hauska peli. Herran jumala. Tää kokonainen peli, eiks niin? Joo, tää on vaan yksi pieni osa tätä peliä. Mä muutan teille tossa ensi viikolla. Einari just sai siis, tai hankki just VR. Ja mä ostan nyt Pleikka 4 jouluna, niin minkä hintainen tää setti on? Minkä hintainen tää on tää? Niinku jälleenmyyjät saa ite hinnoittaa sen, mutta se pyörii siinä 450. Ne on pelkät lasit, mut on 450. Niin, pleikkari ja sitten kamera. Toi ei kuulu myöskään tähän. Ei. Toi 4,5 kameraa on. Mitä se olisi? Valttiiralla. Alle 100 se on kumminkin. Ja nää on 80 maksaa. kappale vai pari? Pari. Okei. 600 EG plus pleikka, 900 EG. Ei huono. Koskit mun olkapäähän, tunsin, että sä koskit mun olkapäähän, ja nyt se loppuu. Sitten mä ajattelin, että mun pitää laittaa tää ase pois kasvasta. Niin kun mä ajattelin irrottaa tosta ohjaimesta, niin pudottaa ton ohjaimen pois, ja sit siinä tulee se ihan hullu. Yksi itse asiassa teki näin, että se unohti, että tavallaan, että silloin se kapula kädessä, niin se heitti sen tohon siinä, kun se ei nyt heittää se aseen, joo. Nää on sit semmoista, millä voi ehkä estää. Joo. Siitä on se on ihan totta. Joo. Hei, kiitti. Ei kuule kestä. Noniin, pitäkää hauskaa. Kiitos. Yes. Mahtavaa. Sitten se Batman, niin se oli no siis tuo oli istuma-asennossa, toi London Heist, sitten taas se Batman oli seisoma-asennossa, siinä pystyi vähän liikkuu. Se oli siisti kanssa, siinä puettiin Batman-vaatteet päälle ja sitten testailtiin vähän Batarangin heittoa. Itse asiassa se oli kiva sen Batarangin heitto. Se osui siis tosi helposti maaleihin, mutta siis se oli ylipäätään niin kiva. Siinä oli semmoinen pieni osuus, missä liikkuu
missä mä liikuin hissillä alaspäin. Se todella tuntui siltä, että mä oon hississä, joka liikkuu alaspäin. Ja tuntuu, että ilma viilenee, kun mä menen alaspäin. Se oli jotenkin ihan hämärä kokemus, mutta siis erittäin semmonen... Sen niinku uskoo sen virtuaalitodellisuuden, vaikkei se grafiikka ole. No itse asiassa oli ihan hyvää, mutta ei se mitenkään täydellistä ole. Mutta se on täysin uskottava, koska se reagoi niin suoraan siihen, miten itse liikkuu. Et se tekee varmaan siitä sen Kyllä. todentuntoisemman, mutta se oli erittäin kiva. Sitten kun se lähtee hissi tulee alaspäin, musta tuntuu, että se hissi liikkuu alaspäin. Musta tuntuu, että ilma viilenee. Kyllä, moni just jolla on korkeamman kammu, niin on ollut siinä silleen, että oikeesti nyt jännittää. Hyvää viikonlopun jatkoa. Kiitos. Sitten HoloLens, kun päästiin Smartblogin osastolla testailemaan niiden HoloLensseja. Niillä on ainakin 2 paria oli tuolla messuilla ja sitten me päästiin niiden siis testaamaan sitä itse HoloLenssiä ja siinä oli demona niiden Smartblog semmoisen toimistokuution 3D-malli, jota pääsi tarkastelemaan siellä lattialla. Joo, sitä ei. Tänne pääsee pistoasioita. Sitten kuultiin ensi kertaa ja nähtiin ehkä jopa maailmanhistoriaa tehtiin. Me ei, vaan e-sportsin saralla Suomessa. Joo. Helsingin IFK otti siipiensä alle e-sports-tiimin. Helsinki Reds. Joo. Hashtag HREDS. Eli HREDS. Hashtagillä, kyllä. Joo, eli nyt eka kertaa, Ja miksi me päädyttiin katsomaan sitä, niin Krister, joka on meidän taskupuolus, niin on siinä jonkinlaisen managerin miehenä. Kyllä. Kovana äijänä siinä vetämässä remmiä. Ja siinä on 6 e-sporttipelaajaa ja ne alkaa nyt tosissaan treenaa ja sanoiko Krister, että helmikuussa, niin se varmaan kuullaan tässä jaksossa. Se Kristerin haastattelu. Niin siis tässä jaksossa, joo. Rami viittasi nyt podcastiin, joka sun kannattaa mennä nyt kuuntelemaan. Jakso numero 112. Niin justiin. Tää oli tämä YouTube-video. Ai niin. Ensi kertaan ja ensi video.